Aamuraika silloin. Tänään pitäis lähteä kattoo Ville ralleja Karjaaseen. Päästään kattoo kun mestari toimittaa siellä ja seuraamaan vähän vierestä. Ehkä jopa tekemäänkin jotain. Lähetään. Sitä on tultu Karjaaseen rallia ajaa tosiaan Ville ekat rallikisat ja kaverit on laittaa nuottia paperiin ja huoltotiimin kanssa tässä just saavuttiin ja Lapista autoa kasaa. Saatu uudet renkaat alle ja kaikki ja menopeli on niinku viittavaille rock and roll. Tosiaan tässä on vielä sen jonkin aikaa, tuntisen verran ainakin, että eka lähtö lähtee. Vielä ei oo tietoa, että milloin Ville lähtee ajamaan ja ei oo itse miestäkään näkynyt vielä. Tuntuu oudolta olla tää, kun eihän musta siis niinku tippaakaan hyötyy täällä on, mutta vaan hengissä mukana ja kameran kanssa heilun täällä ja tungen sitä jengin tonteelle ja tälleen, mutta on mielenkiintoista. Vaan pitäis venää, itse mestari pääsee paikalle, niin se pääsee vähän selittämään, mitä täällä tapahtuu. Kun eihän mulla siis oikeesti oo mitään hajua. Mä tiedän suunnilleen, että Honda on kyseessä ja tällä pitäisi saada tulosta. Tilanne elää, aurinko paistaa. Tässä on kaikenlaista happeningia kyllä ollut. Ville tuli nuotittamasta ja toi sen verran kiire aikataulu, että eihän tässä filmailla mitään kerkeä. Kaveri lähti suoraan suorittaa ekaa ajoa ja tällä hetkellä on tokaa ajoa vetämässä. Ja aikaa ei tässä välissä kauheasti ole, että tämän jälkeen huoltotauko, niin saadaan jätkältä mielipiteet, miten sit meni. Mut hommattiin uudet kumit vanhoille vanteille. Ja nyt sit yllätyksen ei oikeastaan vielä tiedä, mistä johtui, mutta siis eturenkaan vanteet hakkaa jarrusatulaan kiinni. Mikä meille tuli vähän yllätyksenä, että kotosallaan ei olisi spacerit löytynyt, mutta ei tullut ajatelleeksi, että nekin pitäisi tänne ottaa mukaan. Koska aikaisemmin siis ei ainakaan tietojen mukaan ole spacereita ollut, niin ihmetellään vähän sitten, että minkä takia hakkaa vanteet kiinni. Mutta katsotaan, jos jostain kaivettaisiin. Täällä on toisia Honda-miehiä, niin jos sieltä löytyisi spacereita. Kaikki autoliikkeet totta kai kiinni tähän aikaan. Ja silleen kaiken vilskeen keskellä on saatu itse mestarikin tänne paikalle. Joo, niin ihan hyvältä auto tuntuu, että sinne etupäähän tehtiin vähän muutoksia, että siellä on vähän löysää raidetangon päätä ja nyt rauhoitetaan autoa aika paljon, että kun testeissä meinasi olla vähän vetelä ja meinasi mennä välillä kuin ajokoira, että nyt se ongelma on saatu kuntoon, että auto istuu tiehen ihan hyvin, että nypyissä kun tullaan alas jotenkin silleen vähän vaihtelevalla pidolla, niin vähän perä tuntuu, että se vähän karkailee, mutta ei sitä silleen paljon tarvi varoa, että hyvin sieltä on tullut ja oikein päästy vähän yppimäänkin ja vitosta saatu tupaan ja saadut suoranpään vauhtiikin. Jarrupaikakin rupeaa pikkuhiljaa löytyy, että maalin suoralle sai jarrupaikan osumaan ihan hyvin, että muuten meinaa olla vielä vähän hakemusta jarrupaikan suhteen, mutta pääsi aina se, että sai vauhdin aina kurviin pois, ettei olla ulkona. Niin, toi on hyvä, kun saatiin 15 sekkaa jopa ajasta pois. Se oli ihan niinku parempaa päin. Joo, ja siellä tuossa vikalla, missä parannettiin, niin omaan kelloon katsottu, niin siellä tuli ihan vaihde missä siellä. Siellä oli tupla vinkkeli, yli 90 oikein. Sinne oikein merkittiin nuottiin hidas, niin siinä piti kaivaa pakista kakkosta, niin meni kolmoset niin suoraan neloselle, niin siinä joutui vähän hakemaan lootaa uudestaan, että sai siitä vedon päälle. Mutta hienoa pätkää päästä vetää, että aika iso tietä ja ei oikein kakkostarve, kolmonen on pieni, mitä nyt enimmäkseen tarvii. Että kyllä siitä rupeaa pikkuhiljaa luonnistua, kun vähän vielä saadaan enemmän kilsua kesän mittaan alle. Niin. Toi on hyvä kuulla. Hei, haluatko meille vähän kertoa tästä sun autosta, millä sä ajelet? Tää on tää vähän harvinaisempi Suomessa, että Honda Integra Type R. Niin on vähän vaihdelaatikon osien kanssa ollut kestämisen kanssa ongelmaa, että käytiin testaamassa alkuviikosta, niin loota levisi ja sama ekoistesteiset loota levisi, mutta ei se ollut heti. Seuraavana päivänä työn alle, niin se oli jo korjattu jo
Et tiistaina kävi rikko, niin se oli keskiviikkona jo louta menossa kasaan ja torstaina sitten liputettiin varsinaisesti auto loppuun ja testattiin kotipiassa, että vaihteet menee ja jarrut toimii. Sitten oli pikku ylläri, että oltiin uutta Michelinia heitetty alle. Ne oli ihan loppuun lunut. Me ennättiin lähteä ajaa niitä loppuun, kun ei täällä silleen varsinaisesti aikaa katsella, että kilometri alle. Mutta nyt tää oli yhteistyökumppanit, mikä auton omistaja heitti uudet nisukat alle. Sitten on kanssa lähdössä, niin siellä oli saattoja. Että ensimmäisen auton perään lähti hinuri heti ja sitten keskivaiheen sitten siellä tuli joku saatto, että joku halusi päästä kauppaan, niin siellä hoidettiin. Ja sitten taas pääsi vetämään. Mites Ville, mikä sellainen tekniikka tässä vehkeessä on? Tää on 1.8 VTECillä ja sitten Luuppolan suorakytkylaatikko, että ei paljon kytkintä tarvitse käytellä siellä, ellei nyt ihan reiluja vaihdemissejä tule, niin sillä joutuu kytkintäkin sekoittamaan. Ja vitonenkin meinaa olla vähän sellainen, että se joutuu kytkimen kanssa vielä hakemaan, kun se niin harvoin tarvii. Se on se pakkilukon takana, niin se joutuu lykkäämään vähän silleen varoen vielä. Mutta 4 asti menee nätisti, että ja alaspäin menee nätisti jarrutuksessa ja ylöspäin kiihdytyksessä. Rupee pikkuja laatikko osumaan niin käteen ja tässä ajamaan Hammun varsinaiseen Raaseporin kilpailuun kesäkuun lopussa, niin sopivasti ennen Inttiin lähtöä saisi vikat ajot ja se olisi sellainen, mihin tavoiteltaisiin sitten varsinaisesti jollakin tavalla katsomaan aikaa, että miten tää kulkee. Nyt lähtee sitten vikat spurtit käyntiin. Mä toivotan tsemppiä sinne. Mäkin tuun sinne tien varteen luultavasti kuvailee ja kattoo. Ja tuut hinaamaan tän romuset ojasta. Tuu hinaamaan sit sut sieltä kamoineen pois. Muistat sen, että ojaa et saa ajaa, jos ei ole kamera kuvaamassa. Että voi perkele, pitää se GoPro saada pyörimään. Pitää GoPro saada pyörimään. Et sentään sen saisi videolle. Ei sentään saa, koska todistusaineistoa siitä tarvitaan, koska muutenhan se on ihan turhaa ajaa ojaa. Ei sitä muuten kannata. Ja muutenkin kun mä oon omalla autolla, kun käytiin nuotittamassa aamulla, niin ei voi sitä kaatopulloakaan korkita nyt. Että niin, sekin joutuu jättää kotosalle. Ne. Mut hei, mä lähden ajelemaan samaa aikaa nyt 2 kertaa väärinpäin, niin katsotaan. Poorit voi vähän yllättää nyt, kun siellä nimenomaan, hei tsemppiä. Mä toivotan. Katsotaan sitten kisan jälkeen tunnelmia, miten nopeasti se korkki aukenee. Kyllä. Aurinkoa paistaa ja keli on kuin morsia ja Villen viimeinen lähtö on tulossa ja katsotaan miten kaveri saa puristettua tehoja vielä irti tähän vikalähtöön. Nyt on reitti tuttu tai siis suunta tuttu. Nyt vaan pitäisi toimittaa. Saada aikaa. Eikä se ihan hyvin mene. Kyllä se hyvin se kaveri painaa, et ei siinä voi muuta kuin ihailla. Ja sit vaan venataan, että saadaan itse kuskiltakin kommentit vielä näistä vikoista vedoista. Sit se alkaa olla päivä pulkassa. No, nyt oltais ralleista kotiuduttu ja nohan siitä on rapiat viikko ollut, että ollaan oltu tässä kotosalla, mutta ei ole oikein hallissa tapahtunut mitään, että siinä on kilpuri. Sitten siinä on Pemari-projekti. Niiden suhteen ei ole tapahtunut oikein mitään, mutta sitten se asia, että miten se viikonloppu sitten näin niin kuin jälkipuintina meni. Auto toimi hyvin, tai no hyvin siihen verrattuna mitä se on, että siellä on muutamia parannuksen kohteita, mihin me tiedetään heti, että mitä sinne pitäisi tehdä. Ja näkyisikö tuossa, tuossa näkyy sellainen, mitä pitäisi lähteä parantaa. Se on syynä meidän kaikki vaihdelaatikkorikkojen tällä hetkellä, tai ainakin hyvin suurella epäilyksellä, että se on se. Mutta positiivista on se, että se ei mennyt nyt viikonloppuna rikki. No sen kun tiesi, että mikä siellä on, niin sitä osasi varoa.
sitä varottiin. Moottorin kanssa oltiin tosi tyytyväisiä, mitä me viikonlopusta saatiin irti. Tai kisapäivästä. Kokonaisuudessaan viikonlopussa aina oppii paljon uutta, kun näin uutena vielä tällä alalla on, että sieltä tulee paljon uusia kokemuksia ja tutustuu uusiin lajiharrastajiin ja aina jotain pikkuniksiä voi löytyy aina jotain heittää, ketkä niitä suostuu aina antamaan. Ja se on ihan mukavaa, että sellaisia hyväsydämisiä ja avoimia on tällainen suhteen. Ja itsekin pyrkisi tuomaan sitä esille, että niinku ei ole salassa pidettävää asiaa. Että kaikki mitä tehdään, niin voidaan silleen ainakin suurimmaksi osaa kertoa teillekin, mitä täällä tallilla tapahtuu. Ja jos keksitään joku sellainen kikka, että miten voidaan jotain tiettyä asiaa parantaa meidän omissa vehkeissä omasta mielestä, että se oma ajo auttaa tai jotain muuta häiritseviä tekijöitä poistaa, niin se on kiva, että sellaisiakin kavereita löytyy tuolta rallimaailmasta. Ja oman ajan on tosi tyytyväinen, että siinä vikalla vedolla saatiin omaa aikaa parannettua, kun sitä toisinpäin ajettiin, niin lähti sitten 20 sekuntia pois. Se rupesi pikkuhiljaa niin kuin tuntuukin jo ralliajamiselta, että ei ole ihan sunnuntai-ajelua, kun sinne lähti ajaa maaliin ja ajat vaan kilometrin alle, että miten auto toimii ja miten auto sattuu käteen. Mutta mikä siinä, kun auto sattuu käteen ja ei ollut mitään muistipätkän melkein ulkoa jo, niin hyvin rauhassa tultiin nyt tää kisa tai harjoitus EK, että vehkeet varmasti maaliin ja päästään ajamaan lisää. Ja on tuossa mielessä yksi jo ralli, mihin ehkä voisi lähteäkin, mutta sitä ei vielä ihan niin viitin lukkoon lyödä vielä, kun tässä on aika monta muuttuvaa tekijää, että miten tässä toimitaan. Ja pitäisi körmyä tuolta selän takaa pikkuhiljaa taas potki eteenpäin, että moottori siihen on tosiaan kasattu valmiiksi ja pitäisi se vaan auto tehdä nyt muuten valmiiksi, että siihen pitäisi perät tehdä tai eikä pitäisi tilata lukko sinne perään ja tehdä perä valmiiksi. Ja toivottavasti saadaan pikkuhiljaa tuosta Demaritkin pätkää teille näkyviin, että millaista meidän touhu tää tallilla on. Huomenna pitäisi rynnätä ton kimppuun iltapäivästä. Eiköhän siitä saada sitä pätkää teillekin ulos.